No niin, nyt me mennäänkin sitten pinnan alle. Tässä moduulissa me ruvetaan puhumaan eliöyhteisöstä. Siitä näkymättömästä verkostosta, joka oikeasti pitää sen puutarhan elossa, terveenä ja tasapainoisena. Sä opit, miten tärkeä rooli on paitsi niillä tutuilla pölyttäjillä, niin myös hajottajilla, sienillä ja kaikella sillä muulla huomaamattomalla, näkymättömällä eliöyhteisöllä, joka siellä meidän puutarhassa aina kaikilla elää. Me puhutaan siitä, miten monimuotoisuus ei ole vain esteettinen arvo. Kyse ei ole vain kauneudesta, vaan se on todellinen suoja erilaisia muutoksia vastaan. Harjoituksessa sä pääset katsomaan sitä omaa pihaas uusin silmin. Keitä siellä oikeastaan elää? Tämä on moduuli, joka herättää ja kutsuu yhteiseloon luonnon kanssa. Tervetuloa mukaan.